Kaatokke. Preko. Aktiivisuus Rannek. Ei vittu! Tämä on kaikista paras nyt! Kalorilaskuri! Voi vittu! Hey fucking bitch, wanna dick in the mouth! No niin, sehän on maanantai. Iloinen ja aurinkoinen maanantai on saapunut taas Iisalmeen. Aurinko paistaa ja vettä sataa. Tuossa on muuten Mersu, tuo Mersu on myynnissä, mikä mennään tuolla. Se on myynnissä, jos haluatte ostaa. Tehän minä kerron tuonne Facebookin sen linkit, pitäisiköhän se linkittää tänne videoon. Se on muuten sama henkilö, keltä minä ostin tuo sen entisen Mersu. Mikä mulukku. Tuo on just se mulukku, joka... tuo on se sama mulukku, joka on ollut niitä Mersulla. Tämähän se on muualla ollut niitä lamppuja sillä. Tumpalehan tässä ollaan menossa. Eilen on ollut Tanska-peli ja nyt se alkaa homma rullaamaan, saatana, että alkoi jotain jo tapahtumankin. Ja Parkkovin maali oli kyllä eilen yksi kisojen hienommista tähän mennessä. Jokinen Lindel Parkkov. Jokinen heitti Lindelille ja Lindeli heitti suoraan syötöstä kohti maalia ja Parkkovi pisti ilmasta ylä sinne. Kenkä yläkenkä boksi. Kenkä laatikko sinne se nakkas sen ilmasta ja se oli siinä. Ja Norja on sitten niin huomattavasti kovempi taas kuin Tanska. Tänne koko ajan kovennoo vaan. Luulen nyt, että tässä tämä touko ja kesäkuu mennään ihan reinien parissa, että touko ja kesäkuussa en kyllä olutta ota edes yhtä kertoa. Se on vaan tuo reini niin ihanata, että kyllä sinä jääp oluet toisessa. On sinä Mersun mies tuossa, niin se on tuolla aatolla tulossa, niin tuossa kun on tuo rekka, niin se sanoo tuossa myyjälle, että tuo rekka pitää siirtää tuosta tieltä pois. Rekka pitää siirtää tieltä pois, että hän pääsee tästä, niin on ne kyllä nuo jotkut ihmiset mahdottomia, kun äijä luuli, että rekka siirrettää, mistä ollaan lastamassa kaappaan tavaroita, niin hänen takiaan tästä pois, että hän pääsee tästä nyt tällä aatolla läpi. Se sanoo se myyjä, mä se akka, että on sinä sinun aatossa pakki, minä sinä pääset takaisin. Näyttää ne joillain nuilla mersumiehilläkin aika suuret nuo luulot oleva, että... Musta haasteestahan minun piti sanoa, niin ne haastehommat ja ne on YouTubessa niin nähty jo kaikki haasteet ja tämmöset, että nyt jos katsoo niin YouTubea yleensäkin, niin nehän on vähentynyt, kun ne on nähty. Ja just siliin syömiset ja tämmöset. Silloin kun minä söin silejä paljon, niin niitähän söi kaikki. Kaikki söit silejä, mutta nekki on nähty ja ja sitten just, ja silloin kun minä söisin 10 siliä, sen jälkeen minä makasin vuorokauden sängyssä. Perse oli tippeen monta päivää, mutta niin miksi ruveta kärsimään sen takia? Ja sitten joku sanoi, jee, ootko vaan jätkä, sä et siliin, jee. Jokainenhan niitä alussa tekee niitä haasteita, mutta periaatteessa uusille blogaille sanoisin, niin elikkä ei tehkö niitä. Haasteilla on tullut sitten periaatteessa semmosia turhia tilloja aika paljon. Että ne on sitten vailla koko ajan niitä haasteita. Syö sitä ja syö koiranruokapurkkia, syö tätä ja syö sipulia, syö kanelia ja niin.
Kun niissä nyt ei ole mitään ihmeellistä, että jokainen pystyy syömään koiranruokkoa, jokainen voi syödä chiliä ja blää blää blää. Ihan höpö hommia ne haasteet. Ja sitten toiseksi, niin minä en ole mikään apina enkä robotti, että minä en käskystä tiedä yhtään mitään. Ainut mitä minä saatan tehdä noista monahasta jutusta, niin on joku chattiruletti homma. Mutta sekin on sitten, että se tullu, jos on tullaksi, jos mulle tullu on semmonen mielihalu tähän, niin sitten minä tiedän. Mutta en minä niinku käskystä tiedä mitään. Niinku sama juttu esimerkiksi, kun nyt kysellään paljon, että tulluko MM-kisaa videoita ja kuvuatko pelejä ja näin, niin ne tullu sitten omasta tahosta, jos ne on tullaksi, että kaikki jutut tullu, jos on tullakseen. Ja tämäkin, että minä istun tässä nyt ja rupaattelen, niin se tullu siitä syystä, kun minä itse haluan niin tehdä. Just tämmöset, että nyt koiran ruokko. Otetaan siitä. Otapa Bruno sinäkin siitä. Siinä on koiran naksuja nyt. Niin. No voin minä syö. No voin minä jätä kalanäkkyä se, kun jää ihmeellistä. Minä sen koiran naksuja. Vittu mikä haaste. Siinä oli haaste. Minä sen koiran naksuja. Tässä mulle tuli nyt sähköpostiin tuosta lehti. Sehän on se joku Tampereen lehti tekee lehtijutun, niin tuossa tuli, minä kävin läpi tuota vähän ja mitä ne on sinne kirjoitunut. Aika iso juttu tuo, aika paljon siinä on juttua kyllä. Juttu, että minun pitää kahta, että mihinkä minä tuon saan sitten näkyville, että onko tullut sitä nettiversioita ja näin poispäin. Mutta siinäpä tuo sitten selviää. On vaan semmonen homma, että tästä maailmasta ei vittu viiva lopu. Vittu viiva lopu, että on vaan, että potun kieli on kun houdini, niin kun se uipi Pimpsaloran satamaan. Sataman portti aukiaa. Ja potun kyrpä sisään huirattaa. Näihin sanoihin lopetellaan täältä tähän.